käydään katsomassa, mitä täällä Nastolan salessa. Siinä on käynyt ryminä. Ihmeen kestävää lasia muuten, saatana. Jos autolla on kerran tästä vedetty läpi, niin siihen on näköjään jäänyt vähän se... Hetkinen, on nämä ovetkin mennyt sitten paskaksi. Ai, kun taas on muuten tota... Tämähän on ihan täysin edesvastuutonta, siis niinku... Tässähän on muuten ihan oikeeta tietoa. Tästähän pystyy lukemaan tämän Lukon sarjan, ja todennäköisesti se on yleisavain sarja, mikä käy siihen kauppaan. Et en olisi jättänyt kyllä lukkopesiä silleen. Mutta siinä on räpinä käynyt, kuulkaa. Minkälaista tekniikkaa täällä on ollut? Siinä on jotain sähkö. Tämä on tämä ovien automatiikka. Mutta mistäs tää on nyt sitten, ilmeisesti tähän on niinku ajettu vaan tästä päin. Kyllä siinä pian räminä on voinut käydä. Joo. Ihmeen kestävää lasia on kyllä, saatana. Siis, onks tää just sellaista lasia, että saa hakkaa hullunraivolla ja tää ei mene paskaksi? Näinköhän tää meinaa aueta tää liike muuten? Vai onks se vaan, että... Tuohon on lyöty niinku tollanen lankku ja tällainen eteen, että siitä ei nyt ihan pääse. Siitä on varmaan jäänyt jonkunnäköistä saatanan materiaalia tästä tapahtumasta. Näinkin voi joskus käydä. Miten nämä on rakennettu? Nämä on ihan vaan tällaiset jutut. Onkohan tämä nyt sitten kiinni kokonaan tämä liike niin pitkään kuin... Sitten paitsi muuten, eikö toi ovi ole kiinni kans? Eihän nää yleensäkään auki oo, saatana. Tälleen. Varmaan on ollut kova jano jollain, jos niin on halunnut tälleen lähteä. Onhan siinä tietysti jonkun verran ollut mahdollisuus tota kiihdyttää. Mutta tota, tällaisesta suunnasta pitää sitten sihdata, että osuu. Näin siis täällä. Mikä helvetin ölinä täältä jostain kuuluu? Joku luolamies huutaa. Mutta tästä on jouduttu sihtaamaan ja onkohan tossa vielä jälkiä? En tiedä, mutta Nastolassa sattuu ja tapahtuu.